Morjesta! Tervetuloa takaisin Kotalahteen ja pajan puolelle. Tässä on kesä mennyt nyt viliste ohi. Kierretty tapahtumia ja käyty Saksassa ja vaikka minkälaista autoaiheista hässäkkää. Ja nyt viimein alkaa myös Japanin puolelta kuulua hyviä tai ainakin lupaavia uutisia, että jossain kohtaa sielläkin rajat aukeaa takaisin turismille ja pääsee sitten sinnekin käymään. Mutta niin, starttaillaan nyt tämä syksy tässä tallikauden osalta vähän Nissan-painotteisesti. Tässä olisi ensin tämä meidän S13-nen Pikachu, joka tuossa hetki sitten kävi Dynossa. Ja sieltä saatiin sitten Ecomasteri säädettyä tuossa VRT Motorsportilla oikein mainiosti. Ja sitten päästiin käymään radalla tuossa Joutsassa, pidettiin KBC Drift Sunday luisupäivät pitkästä aikaa, oliko nyt 4 vai 5 vuoden tauon jälkeen. Päästiin siellä vähän ajamaan ja todella hauska auto ajaa. Kevyen tuntunen, hyvin mikroautomainen tommonen, mutta ihan ina saisi olla voimaa lisää. Niin sitten tässä nyt mahdollisuuksien tullessa niin päätettiin että lähdetään rakentamaan SR:n kylkeen Turbonetixin GTK 450. Ja pakosarja tulee totta kai KKD:ltä. Ja Synapse Engineeringin porttia ja muuta merkkitavaraa sitten laitetaan sinne myös. Mut niin, tästäpä voitais oikeastaan aloitella. Sehän pitäis ensin toi vanha tuolta purkaa pois ja sitten ruveta sovittelemaan uutta ahdinta sinne paikalleen ja sitä kautta sitten projektia eteenpäin. Aloitellaan sillä, että puretaan vanha pois. Eli täällä on käytännössä melkein kaikki vakiota. Ainut mikä oikeastaan mukavakin juttu, että pakosarjan lämpöpelti puuttuu. Se on yleensä tosi ärsyttävää ottaa pois sieltä. Ja täällä on tosiaan ilmamäärämittarikin vielä paikallaan, vaikka siihen johtoon menekään. Ecomasteri hoitaa sen nytten mappipohjaisesti tuon ohjauksen ja dynoituksesta, mitä sieltä tuli voimaa. Olisiko ollut ihan karva alta 300? Et se alkaa vakioahtimelle olemaan aika tappi. Tappilukemat jo. No, se pääsee kovin ihmeellistä olekaan mitään. Astimme imuputki kiinni. Nyt on saatu kaikki ylimääräinen osa tästä edestä pois, ahtoputket ja muut, niin ruvetaan katsoa alapuolelta sitten pakoputki ja downpipe irti ja sitä kautta sitten päästään kohta irrottelemaan turboa pois, niin ei kun autoa ylös ja irrottelemaan putkea. Tossa tosiaan pitäisi downpipe saada ensin irti. Mitenköhän paljon se putoo tuo loppuputki, kun tämä pääsee täältä irti. Ei se tuo enempää. Nuo vaati ne ehkä lämmitystä. Go.
kokeillaan uudestaan. Noin. Sielläpä se nyt vanha turbo näkyisi. Oikeastaan alapuolelta ei voida ottaa enää muuta kuin öljynpaluun putket irti ja sit lähtee yläpuolelta irrottelemaan pakosarjoja. Sitten vaan pakosarjan pulttien kimppuun. Jaha. No siihen ei kyllä kärsinyt kuin koski. Se noin ihmeellisesti on murtunut. Hieman erikoisesti katkennut. Ihan siniseksi mennyt tästä. Ihan kuin olisi leikattu jollain. No. Tulihan sieltä sitten vähän sitä ylimääräistäkin hommaa. SR:n pakosarjassa aika järkevästi sijoitettu nämä mutterit. Ei ole semmosia ihan killerimuttereita tuolla. Tyyli yläkautta pääsee kaikkiin käsiksi. Sinällähän tämäkään auto ei olisi tarvinnut mitään sen suurempaa ahdinpäivitystä. Mutta vakioahdin tahtoo olla vähän siitä kenkkumainen, että sillä jos lähdetään paljon yli kilon paineella ajamaan, niin sen käyttöikä romahtaa ihan eksponentiaalisesti, ja tää kuitenkin olisi aika paljon hauskempi, jos siihen saisi just sopivasti sen, sanotaan, 400 heppaakin SR:stä, minkä voi vakio alakerralla ottaa ihan huolettomasti, niin se olisi aika huippulaite siinä kohtaa. Tääkin oli tosi hauska auto ajaa Joutsassa, minkä kerkesin sillä vähän ajaa ennen kuin kytki sanoi itsensä irti, mutta ja silloinkin oli märkää vielä, että se korostuu sitten kuivalla vielä entisestään se tehon tarve. Tuolta joutuu ottamaan ainakin lampda johon irti vielä ja nyt se olisi ton verran irti. Sitten sieltä pitäisi ottaa öljyn painelinja tuolta alhaalta. No. Sitten vaihdetaan avainta. Vesilinja tuolla lohkon kyljessä. Pieni väliaikas tulppa sinne. Minäpä muuten viksuna unohin irrottaa nyt se ahtime. Näytin sen, mutta jätin sitten irrottamatta sen öljynpaluu. Elikkä sitten käy vielä kertaalleen ylällä ja irrotellaan se. Joko se sieltä sitten haluaisi tulla ihan pois asti.
mukainen linja ahdistaa sieltä ja... Semmonen mötikkä sieltä löytyy. Tää on todennäköisesti ihan S13 omaa turbo, että ei oo mikään kuulalaakeri RS tai muu versio. Nyt siellä näyttää tuolta tyhjä reikä ahtimen paikalla. Nyt sinne vaan pitäisi ruveta sitten sommittelemaan tuota turbonetiksiä paikalleen ja ruveta kattelemaan sitten, että mistä nuo vesilinjat ja öljylinjat sieltä vedetään. Ja tuolla on sitten vielä se katkennut pinnapulttikin, mikä pitäisi saada sieltä vielä jollain tavalla kaivettua ylös. Lämmitellään sitäkin vähän sen tuota. Oho, hoi! Saadaan vähän lämpöä sinne ja sitten siirtolonkapihillä yrittää vääntää sen sitten pois sieltä, että saa vaihdettua uuden tilalle. Noin, kokeillaan. Ei ole edes kiinni. Tähän tulee sieltä kuin yksin. Mitenhän tommonen on voitu saada poikki mitenkään niin kuin tämmöisillä voimilla? Olisiko siinä ollut se perinteinen naks ja vartti takaisin? Mitenkäs se lähtee pakosarja tänne sopimaan? No sehän menee sinne, kun olisi tehty siihen. Kyllä siinä huomaa kotimaisen käsityön jäljen, että käy paikalleen suoraan. No entäs sitten ahtimen kanssa? Aika lämpimästä paikkaa menee öljynpainelinja. Ei ehkä voi tuohon jättää. Mutta käytetään nyt paikallaan ja katsotaan mikä reitti sille sitten olisi paras. Koneen kannakkeen tukirauta ottaa kiinni ahtimeen. Semmonen ratkaisu tuohon ahtimen sopimiseen, että tuosta moottorin kannakkeen tämmöstä tukilirpukasta, niin siitä pitää ajaa noin puolet pois ja rajata se tänne reunaan. Ja sen jälkeen se ahtimen kompurakotelo mahtuu siinä olemaan sitten normaalisti. Pitää nostella sen verran konetta nyt ylöspäin, että mahtuu se kannake sieltä nousemaan pois välistä ja vähän muokata sitä kannakkeen reunaa. En viitti tässä iltaa vasta nyt enää rälläköjen, niin jatkuu huomenna tuosta sitten. Ei mitään, palataanpa huomenna takaisin aiheeseen.